No niin, tytöt, eikö teitä palele täällä ulkona? Ei! Joo. Kuinka ootte ollut joka päivä täällä? Joo! Mitä varten te seisotte tässä? Mitä te odotatte? No niitä! Dingo, niin me rakastetaan. Me halutaan veteen. No ihan. Veteen, mä otan veteen. Hyvät katsojat, näin olemme päässeet kurkistamaan sisälle studioon, jossa syntyy parhaillaan Suomen tällä hetkellä hartaimmin odotettu levy. Dingo on studiossa ja millä mielellä on Neumann? Oletko tyytyväinen tuloksiin? Sanotaanko niin kuin näin, että kyllä siitä on tulos aika kypsä LP. Siis sillain, että mehän tehtiin hirveästi keikkaa tuossa yhdessä vaiheessa. Ja tuo me opittiin niin periaatteessa soittaa hyvin yhteen, mikä kyllä kuuluu niin Autiotalo-singleiltä jo tuona. Ja tää LP, tää on ollut aika kivuton tää tekeminen. Siinä mielessä, että soitto on mennyt omille urille ja se on aika helppoa työskentelyä nyt. No, miten sä kuvailisit, tai voiko tällaiseen kysymykseen vastata, mikä on tämän levyn musiikillinen linja? Onko siinä eroja esimerkiksi edelliseen LP:seen? Se on vaikea sanoa, mikä on linja, koska kuitenkin meidän biisit on sillain melko erilaisia toisissa nähden. Meillä ei ole mitään selvää linjaa. Me ei soitet bluesia tai me ei soitet rock'n'rollia. Et meidän linja on aika monipuolinen. Niin sen takia on vaikea sanoa, että miten se oikeastaan on. Mutta kyllä Autiotalo single viitotti hiukan sitä tietä kuitenkin, että mitään. Mihin päin ollaan menossa. Joo. No nyt tämä teidän tuleva levynne, niin se on varmasti tällä hetkellä Suomen odotetuin levy ja siihen kohdistuu aikamoisia tuollaisia ennakkopaineita. Koetko sä niitä jotenkin häiritsevänä? En mä koe mitään paineita. Ei ainakaan vielä päässyt tulee siis sillä, että mä olen tehnyt biisit, niin mulla ei ollut mitään, mä en oo ajatellut niitä sillä, että tuleeko mut vai koska mut tulee jatkuvasti biisejä. Sitten kun mä huomaan, jos mä jonain päivänä huomaan vaikka 4 tälpeä tehdessä, että mulla onkin pallit tyhjät, niin sit mä voin ruveta keräämään paineet. Mutta niin kauan kun jotain tulee tuolla, niin No koska tämä levy tulee olemaan valmis siis esimerkiksi kaupoissa, kuinka kauan tästä eteenpäin? Varmasti maaliskuun puolesvälissä täällä kaupassa. Entäs joko levyllä on nimi? On. Joko sen voi julkaista? En mä tiedä. Kyllä se on tämmönen isoja lapsien salaisuus. Aha, ja se selviää sitten. Se selviää sitten. Joo. No toisin sanoen meidän ei auta sitten muuta kuin odotella, joten kiitoksia ja myöskin teille hyvät katsojat sanomme kiitoksia seurasta ja tapaamiin taas 2 viikon kuluttua.